Terve ja tervetuloa taas eroverkosto.comin testilaboratorion pariin. Tällä kertaa meillä on esittelyvuorossa Engifiren inverterilaturi. Tämä on 2000 wattin malli ja 12 voltin malli. Eli kyseinen laitehan pystyy tuottamaan puhdasta siniaaltomuotoista sähköä akustosta, ja sen lisäksi kun tähän kytketään esimerkiksi ulkoinen sähköverkko tai aggregaatti, eli 230 volttia menee sisään, niin se pystyy sitä lataamaan sitä akustoa. Eli tästä löytyy myös inverterin lisäksi sitten sisäinen laturi. Se on oikein näppärä ominaisuus esimerkiksi karavaanarikäytössä. Eli kun on jossain tien päällä, niin pystyy sitä hupiakkua käyttämään siihen, että esimerkiksi jääkaapit tai muut sähkölaitteet sitten saa sitä 230 voltin sähköä. Ja sitten jos on semmoinen päivä, että pääsee sinne karavaanarialueelle, niin tökkästään sitten sähköverkko tähän kiinni, niin kaikki se sähkö, mitä sieltä verosta tulee, ne ohjataan suoraan tänne AC-out-porttiin, eli kaikki se 230 voltin sähkö, mitä käytetään siellä karavaanarialueella, niin tulee sitten sähköverkosta, ja samanaikaisesti tämä sitten lataa niitä akkuja. Eli tämä kyseinen laite oli 2000 wattin malli, eli siitä pystyy ottaa jatkuvasti 2000 wattia ulos. Huipputeho on 4000 wattia, ja sitä pystyy ottaa noin 2 sekuntia sieltä ulos. Sitten tähän AC-in-porttiin, eli joka kytketään aggregaattiin tai siihen ulkoiseen sähköverkkoon, niin sen läpi pystyy sitten 10 amperia vetämään sitten niihin esimerkiksi asuntoauton 230 voltin sähköihin. Eli se riittää hyvin pitkälti semmoiseen normaalin käyttöön. Ja tämä tosiaan tuottaa myös puhdasta siniaaltoa. Tehdään muutamia testejä tuosta sähkön laadusta, mutta papereiden mukaan niin tämän pitäisi vastata hyvin tarkasti tuota sähkön laatua. Eli tämä on huomattavasti parempi laatuista sähköä kuin mitä semmoiset halvat kanttiaaltoinverterit tuottaa. Et esimerkiksi jossain herkemmissä sähkölaitteissa, kuten telkkarissa tai tietokoneessa, voi tulla ongelmia siitä, että sähkön laatu on liian huonoa, mutta tämän kanssa se pitäisi olla hyvällä tasolla. Sitten katsotaan vielä ensin, että mitä itse inverterilaturin paketissa tulee mukana. Eli suomen ja ruotsinkielinen käyttöohjekirja. Sitten, koska tämä oli 2000 wattin laite 12 voltilla, niin virrat voi olla todella suuria, niin mukana toimitetaan kahdet punaiset ja kahdet mustat johtimet, jotka tulee siis inverterilaturin ja akuston välille. Eli riittävän kokoiset kaapelit takaa sen, että ne on riittävän viileät myös sitten kovalla käytöllä. Ja myös jännitehäviö ei ole liian suuri niissä, eli nämä täyttää nykyisen sähköstandardin tältä osilta. Sitten tulee mukana 230 voltin johto sitten tämän inverterilaturin ja ulkoisen sähköverkon välille. Ja sitten lisätarvikkeena on mahdollista ostaa tämmöinen RC3 kauko-ohjain, eli sitä pystyy kytkemään sitten laitteen päälle ja pois päältä, ja nähdään viitteellisesti akuston tila sekä kuormat sekä muita näitä tilailmaisimia. Sitten tästä laitteen edestä löytyy AC-in-portti, eli siihen kytketään se ulkoinen sähköverkko 230 volttia, ja löytyy sulakepesä siihen. AC-out, eli sähkölaitteet, mitä halutaan sitten käyttää siellä asuntoautossa tai mökillä esimerkiksi. Päävirtakytkin, kauko-ohjaimelle terminaali, USB-portti esimerkiksi kännykän latausta varten, ja sitten löytyy valoilmaisimet bypass-tilaa varten, eli jos menee tuolta AC-in-portista suoraan tähän AC-out-porttiin. Sitten löytyy AC-inille valo, lataustila, virhetilailmaisin ja että onko laite päällä vai pois. Toki löytyy sitten madotukselle liitäntä tuosta. Niin lisäksi sitten täältä akun päästä löytyy sitten suuret akkuterminaalit, eli M10 pultit, eli saadaan siihen sitten tukevasti tuo kaapelisto kytkettyä kiinni. Liian pienethän ne ei saisi olla, eli yleensä invertereiden mukana tulee aivan liian pienet kaapelit, jotka voi heittää sitten mäkeen. Sitten voitaisiin siirtyä itse kuormitustesteihin. Eli meillä on tässä nyt inverteriin kytketty Eastronin energiamittari, josta nähdään useita eri suureita. Sitten meillä on Fluken yleismittari, joka on kytketty kiinni inverterin plus- ja miinusnappaa, että saadaan suoraan sieltä mitattua jännitettä. Sitten on pihtivirtamittaus, joka sitten mittaa ampeereja tuolta inverteriin kytketystä miinuskaapelista. Ja sitten meillä on kytketty nyt 3 kertaa 100 ampeeritunnin litium-ioniakut tähän kiinni.
lähtökohtaisesti inverterin kanssa kuuluisi nyt käyttää, siis tämän inverterin kanssa käyttää lyijyakkuja, mutta testimielessä niin nyt nämä litiumakut on kyllä parempia kuin perinteiset lyijyakut. Sitten meillä on tässä erilaista resistiivistä kuormaa. Lähdetään katsomaan tuota sähkön laatua. Eli ensin voitaisiin täältä tarkastaa, että jännite on nätisti tuommoiset 229,9 volttia. Hertsejä on 50,2. Ja tehoa nyt ei ole vielä yhtään tässä kiinni. Sitten täältä tarkastetaan myös tätä harmonista kokonaissäröä, jonka pitäisi olla alle 4%. Eli se nyt pyörii tuossa noin 2%. Sitten kuorman muutoksissa myös se hetkellisesti nousee. Voitaisiin lähteä pienemmällä kuormalla liikenteeseen, eli tuommoiset 700 wattia. Eli nähdään nyt, että 0,69 kilowattia menee nyt sähköä lämmöksi. Jännite on pudonnut hieman ja ampereja menee noin 55,8 tällä hetkellä. Jännite pysyy siinä 227 voltin paikkeilla ja sähkön laatu pysyy kanssa oikein mainiona. Sitten hypätään seuraavaan kilowatin tehoon. Jännitteet pysyy hyvällä tasolla edelleen ja sähkön laatu oikein hyvä. Hertsissä ei mitään kummempaa. Ampereja menee 82,6 tällä hetkellä. Sitten 1125 wattia. Sähkön laatu pysyy edelleen varsin hyvänä. Harmoninen kokonaissärö pysyy alle 4%. Ampereja 91,2. Sitten lähdetään tuonne 2 kilowattiin. Ei nyt ihan vielä 1780. Hertsit pysyy edelleen tosi nätisti tuossa 50, kuten kuuluukin. Sitten voitaisiin mennä hieman ylikuorman puolelle, eli tämä oli 2 kilowatin inverteri, niin nyt on noin 100 wattia ylikuormaa. Harmoninen kokonaissarja pyörii siinä 3% luokassa. Näyttää siis siltä, että pienimuotoinen ylikuorma nyt ei sen kummemmin haittaa, eli ei lähde vielä valittamaan siitä ylikuormasta. Puhallin nyt kytkeyty päälle, eli siinä on termostaattiohjattu puhallin, joka nyt ei turhaa ole tässä ollut käytössä, mutta tietysti näin suurempien kuormien osalta niin kytkeytyy luonnollisesti päälle jäähdyttämään itse inverteriä. Ja nyt meillä on sellainen tilanne, että tähän inverterilaturiin on kytketty perinteinen lyijyakku. Sen navoista mitataan yleismittarilla jännitettä, eli 12,38 volttia tällä hetkellä. Ja virtaa, no se on tuommoinen 0 amperes tällä hetkellä tuo piihtivirtamittaus. Ja sitten meillä on kytketty tänne AC-in-porttiin nytten sähköjohto, joka voidaan kytkeä esimerkiksi sitten mökillä aggregaattiin tai asuntoautossa esimerkiksi sähkötolppaan tai mistä nyt tulee 230 volttia. Eli merkille pantavaa on nyt se, että kun kytketään se kiinni sähköverkkoon, niin automaattisesti sitä sähköä lähtee kiertämään tähän AC Out-terminaalissa olevaan sähköjohtoon. Eli meillä on nyt tämä energiamittari tässä, niin nähdään sitten suoraan sähköverkon arvo, eli
238 volttia olisi siellä ja harmoninen kokonaissärö pyörisi tuommoisessa 0–2 prosentissa. Kuormaahan täällä nyt ei ole ollenkaan, eli hertsit on nätisti 50, kuten kuuluukin sähköverkossa olla. Jännite tosiaan vähän korkeammalla kuin inverterin kanssa tuossa äsken, mutta no, harmoninen kokonaissärky pyörii siellä 0 ja 3 prosentin välillä. Eli tästä löytyy tämä sisäinen kuormanvaihtokytkin. Eli jos tämä on nyt kytketty tosiaan ulkoiseen sähköverkkoon kiinni ja tässä on sähkölaitteita kytkettynä myös, niin se ei haittaa, jos se ulkoinen verkko menetetään, kunhan tämä laite on kiinni akustossa. Eli sitten se vaihtaa muutamassa millisekunnissa se energia lähtee tuohon akustoon, niin sähkölaitteet ei huomaa ollenkaan, että tässä on nyt tullut tämmöinen muutos energialähteestä. Eli sitten kun kytketään tämä inverterilaturin kytkin on-asentoon, niin lähtee sitten virtaa siirtymään tänne lyijyakustolle päin. Eli 20 ampeeria menee tästä 2000 watin 12 voltin laitteesta tuonne akuston maksimissa, että tuommoista 19,8 ampeeria. Jännite lähtee aika nopeasti tuossa nousemaankin. Varsin täys akku tällä hetkellä. Ja nyt kun jännite tuossa akussa nousi yli 14,2 voltin, niin nähdään, että latausvirta lähtee pienenemään ja pienenemään. Eli se pikkuhiljaa sitten laskeutuu sitten sinne nollan tasolle ja siirrytään siitä sitten ylläpitolataukseen. Jonkun verran vielä tässä vaiheessa tuo jännite lähtee nousemaan tästä nykyisestä tasosta. Ja nyt alkaa pikkuhiljaa olemaan akku täynnä, eli jännite on noin 14,7 ja nyt se putoskin tuonne akuston ylläpitolataukseen, eli 13,7 volttia. Näin on sitten saatu vihdoin viimein lyijyakkukin täyteen. Sitten muutama sananen tästä inverterilaturin sisäisestä ATS-kytkimestä. Eli nyt kun inverterilaturiin on kytketty tämä AC-in verkkoliitäntä, eli sähköä tulee nyt sähköverkosta, ja se ohjautuu sitten tähän AC-out-porttiin, eli nyt tämä tietokoneen näyttö esimerkiksi tässä nyt toimii suoraan verkkovirralla, ja samanaikaisesti se sitten ylläpito lataa tuolta lyijyakkua tuosta taustalla. Niin kun meillä on tämä jatkoroikka kytketty kiinni tähän inverterilaturiin, niin voidaan näyttää sitten, että kun sammuttaa tuon jatkoroikan ja laittaa sen takaisin päälle, niin näyttökin menee päälle. Eli kuormanvaihtokytkin pitäisi toimia alle 16 millisekunnissa, eli useimmat sähkölaitteet edes huomaa sitä, että verkkovirta hyppää pois kyydistä ja sitten sähkö tulee jatkossa tuolta akusta. Eli kun otetaan tästä AC-in-johto irti, niin nyt se kaikki sähkö tulee tuolta akuston kautta ja näyttö pysyy päällä ja se ei ole sammunut tässä välissä. Sitten kun laitetaan se takaisin taas, niin nyt se sähkö tulee tuolta sähköverkosta ja näyttö pysyy edelleen päällä. Ja tosiaan suurin kuorma, mikä pystyy tuolta verkkovirrasta ottamaan, niin on 10 ampeeria. Se riittää useimmille järjestelmille aika hyvin. Eli tähän inverterilaturiin on mahdollista hankkia tämmöinen RC3 kauko-ohjaan. Tässä tulee mukana 3 metrin kaapeli. Katsotaan, että inverterilaturissa tuo kytkin on off-asennossa, niin voidaan kytkeä tämä sitten tänne laitteeseen kiinni ja tästä sitten ohjata inverteria päälle tai pois. Eli tästä nähdään viitteellisesti akun tila sekä kuorman tila kulloisellakin hetkellä. Sitten jos me laitetaan tähän vaikka tuommoinen 700 wattin kuorma, niin nähdään, että kuormaan tuli nyt pari palkkia. Akun varaustila putosi aika paljon. 700 wattia tämmöiselle 100 amperitunnin lyijyakulle melko paljon, että jännitekin putosi aika rapsakasti tuonne 12 volttiin. Laitetaan pois päältä taas, niin nähdään, että akusta jännite nousi sitten aika paljon. Eli tämän avulla sitten on mahdollista esimerkiksi sieltä tuvan puolelta sitten sammuttaa sitä inverteriä yöksi, kun sitä ei tarvitse, niin tyhjäkäyntikulutus saadaan sitten nollaan.
Ja sitten lopuksi vielä tyhjäkäyntikulutus tällä laitteella, eli invertteri on päällä, akusta jännite 13,06 volttia ja tyhjäkäyntikulutus tuommoista 0,86 ampeeria. No niin, eli nyt on saatu testattua sitten nämä laitteen ominaisuudet varsin kattavasti. Laite on suoritunut sitä ehkä yllättävänkin hyvin, eli tämähän edustaa tämmöistä vähän halvemman hintaluokan inverteriä, mutta kuitenkin pitää muistaa, että tämä on sinialto-inverteri, ja kuitenkin noista testeissä nähtiin, niin sähkön laatuhan pysyy hyvänä lähes koko skaalalla. Ylikuormallakin se sitten teki vielä hyvää sähköä, että ei ollut sen puolella mitään ongelmaa. Laturiominaisuus on näppärä lisä just esimerkiksi jossain karavaanarikäytössä, eli tässä pystyy 12 voltin tässä laitteessa niin 20 amperilla lataamaan sitten sitä akustoa. Esimerkiksi yön aikana saa isonkin akuston aika hyvin ladattua sitten. Ja tosiaan karavaanarikäytössä myös tämä AC-importti niin on varsin hyödyllinen siinäkin mielessä, että siitä pystyy ajamaan läpi sen 10 amperia maksimissaan, niin kaikki ne sähkölaitteet, jotka on kytketty tähän 230 voltin ulostuloon, niin saa sähkön suoraan sieltä sähköverkosta. Eli samaan aikaan kun sähköä menee, niin sun sähkölaitteesi, niin tää sitten lataa niitä sun akkuja. Sitten myös karavaanarikäyttöön tai pienelle mökille on tosi hyvä, että tässä on tämä sisäänrakennettu puhallinjärjestelmä semmoinen, että se on lämpötilaohjattu, eli inverterissä puhallin ei ole koko aikaa päällä, vaan se on ainoastaan päällä silloin, kun on tarvetta sille, eli käytännössä isoille kuormille. Mitä nyt tuossa testattiin tuota lataustakin, niin näytti siltä, että puhallin ei ole ollenkaan päällä siinä 20 amperin latausvirralla. Eli se on tosi näppärä siinä mielessä, että jos on semmoinen pieni tila, jossa oleskellaan tai nukutaankin, niin puhallin ei sitten turhaan pöhise siellä ja häiritse sitten elämää siltä osin. Ja inverterihän on siinä mielessä helppokäyttöinen, että ei ole mitään ylimääräisiä nappuloita tai näyttöjä sun muuta, että tähän sai mukaan sen kauko-ohjaimen, josta pystyy sitten kytkemään virrat päälle ja pois ja näkemään myös vähän sitä akun varaustilaa ja kuormitustilaa, mutta mitään semmoisia ylimääräisiä hienoja ominaisuuksia tästä ei löydy.